pojat, kuulkaa, nyt on melekosta touhua. No niin, Matti, lyhyet kommentit. Hiki. Sulla on vähän, onko sulla jo, oot sä suihkussa käynyt vai mikä sulla? Ei tarvii enää mennä. Ai et. Sä ajoit autotrailerille näköjään. Kyllä se kesti koko reissu. Koko reissun kesti. Ei siihen onneksi paljon nähtykään vaivaa. Joo. Kyllä se nyt jotenkin palkitti kyllä tuossa. Niin, pieniä säätöhommia siinä oli vielä. Iskari jäi nakeliin kakkoselle. Vanhartaanko jumiin, niin se meni tuon perään ihan alas. No se onneksi huollossa korjattiin. Yleisöpätkä oli hauska tuossa asfaltilla, kun se satoi vähän vettä. Lähti niin sanotusti rukkasesta tuo laite yhdessä 90. Mentiinkin takaperi sinne eikä etuun. Siinä on taas yleisö kattonut, että mitä nää puuhaa. Vettiin kyllä maalimerkki joutessaan sitten siitä tuota viimeisen maalista. Lähti tuo levike esiin. Niin, takalevike tuosta takanta hävisi. Oli kyllä. Ja se täytyy sanoa, että nyt kun sinun tuo Volvo-akseli, niin aavistuksen on takapainoiset jarrut. Joo, ne kuulemme tuossa yleisöpätkällä tuo meidän huoltotiimi sanoo, että takapää menee lukkoon ensin. Ensin, että tota... Siitä saadaan sitä näyttävyyttä. Niin. Lähtee vähän perään irti hyvin. Ei kaasulla jaksa mennä, niin mennään sitten jarruun. Kyllä. Ei mitään. Hauska päivä kyllä oli. Onneksi päästiin kaikki läpi. Hirmu kuuma oli. Kyllä. Ihan kuin sauna tuo aatto. 4 litraa juna. Niin, ja hikoilu kaikki ulos. No, tuo sinun penkki on ihan litimärkä ja kypärä on ihan litimärkä. Se varmaan tuo penkki haisee lievästi prissiin. ehkä. Joo, ei mitään. Kiitos kaikille, ketkä olette tsempannut meitä. Hienosti. Pieniä vaikeuksia oli tänne kisaa tullessa, mutta... Hienosti kyllä väki tulee tuota jutulle ja... On niin sanotusti tietoisia, mitä meillä on ollut. Kyllä. Niin. Tästä on erityiskiitokset Kutos-EK:n lähtöpäähän. Kyllä. Niin erittäin hyvät pillimehut. Pillimehut saatiin siitä. Se oli kyllä, ai kun autosta oli juoma loppu, niin se oli kyllä niinku rahakin arvokkaampaa. Kyllä. Sillä jano lähti. Kyllä, se oli hieno juttu. Joo. Ei mitään, kiitos ja jatketaan taas harjoituksia seuraavassa erässä. Morjens.